Fiat vai krypto? Miksi? Milloin ja mitä eroa niillä on? Jos mietit, sijoittaisitko mieluummin perinteisiin fiatteihin tai digitaalisiin kryptovarallisuusluokkiin, tässä on sinulle lyhyt vertailu kryptoon ja fiattiin heikkouksista ja vahvuuksista. Aloitetaan fiatista. Jos joku vielä ei tiedä, mitä tarkoittaa fiat, se on perinteinen raha, kuten euro tai dollari. Fiat on vakaa valuutta, jonka arvo laskee koko ajan. Ja euro on pankin takaamaa ja vakaa lyhyellä aikavälillä. Mutta inflaatio 2 ja jopa 6% vuosittain syö ostovoimaa. Esimerkiksi sinulla on 10 000 euroa pankkitililläsi, sen arvo vuoden päästä on todennäköisesti 9 600 euroa, eli ostovoimaa pienennä. Fiat on hyvä lyhytaikaisen käyttöön, arjen menoihin, hätävaraan, mutta huono pitkän aikavälin vaurastumiseen. Krypto on volatiili, mutta tarjoaa potentiaalin kasvuun. Ja krypton arvostukset liikkuvatkin ylös ja alas aika nopeastikin. Mutta pitkällä aikavälillä Bitcoin on noussut jokaisen syklin yli uuteen huippuun. Myös muut hyvin valitut kryptot tuottavat enemmän yleisesti kuin pankissa olevat eurot. Krypto on siis hyvä pitkän aikavälin kasvun rakennuspalikka, jos sen riskit ymmärtää hyvin. Krypto mahdollistaa myös automaattisen tuoton, kuten Binance Trade-spotin avullasi. Pankit maksavat sinulle 0 tai sitten 1,5% korkoa, mutta krypton omistuksella sinulla on mahdollista saada tuottoa treidauksella, automaatiolla tai steikkauksella niin, että pääoma ei maka paikallaan. Binance-mallissa automaatio työskentelee 24/7, ei vain silloin, kun sinulla on korkopäivä kerran vuodessa. Fiat sopii varmuuspuskuriksi kryptovaurastumiseen. Fiat sopii hyvin arjen kustannuksiin ja turvaan, krypto taas kasvuun ja tuottoon. Lisäksi krypton kasvuvoima on paljon suurempi kuin fiatilla. Historiallisesti ylivoimainen fakta. Miksi? Kun pität tänään 10 000 euroa pankkitililläsi, sen arvo laskee joka vuosi, niin kuin alussa justi kerroin. Mutta jos pität 10 000 bitcoinissa, historia näyttää, että kriiseistä huolimatta pitkällä aikavälillä bitcoinin arvo on kasvanut. Kumpaan nyt sinä sijoittaisit? Mieti. Jos sä haluat turvaa, pitää rahasi eurossa. Jos sä haluat tuottoa ja kasvua, ohjaa osa varoista kryptoihin ja käytä automatisoituja tuottoratkaisuja, kuten Binance Trade-spottiin. Tässä kerron sinulle lyhyesti huonot sekä hyvät puolensa kryptosta ja fiatista ja mitä mahdollisuuksia niillä olisi mahdollista saavuttaa. Jos sä haluat vielä paremmin ymmärtää, miten automaattinen tuottoratkaisu toimii ja mitä hyötyä sinulla olisi siitä ilman, että sä menettäisit pääoman hallinnan, käy kurkkaamassa binance.net tai binance.com.